joutui armas aika ja suvi suloinen kauniisti joka paikka korista kukkaneen. Nyt siunausta suopi taas lämpö auringon. Se luonnon uudeks luopi, sen kutsu eloon. Taas niityt vihan noivat ja laiho laksossa puut metsän lehti verhossa, se meille muistuttaa hyvyyttäs Jumalaa, ihmeitäs julistaa se vuosi vuodelta. Taas linnut lauluja sertä kauniisti, myös eikö Herran kansa luojansa kiittäisi, kun sielun isä liitä myös hänes kuoroon ja armon Herra laupias hän on. Oi Jeesus Kristus, jalo ja kirkas paistemme, sä sydämemme valo, ain asu luonamme. Armos lahjat mulle ja kaste Sioniin, kun henkes virvoituksen vain sielu saanut on. Keväisen kaunistuksen se saa kuin maan meren anna kanta, runsaasti lahjojas, tarpeemme meille anta sun siunauksestas. Sua suloisuutas maista myös sielun sanassa. Ain armo sille paista, niin on se autuas. Miksi murehdit minun sieluni? Ja olet niin levoton. Minun sieluni janoo Jumalaa, elävää Jumalaa. Miksi murehdit minun sieluni ja olet niin
levoton. Minun sieluni jano Jumala, elävä Jumala. Odota Jumala, odota Jumala, odota Jumala. Odota Jumala, odota Jumala, odota Jumala. Sillä vielä minä saan kiittää hänen kasvojensa avusta, kiittää ylistäen. Ilolla riemuiten, sillä vielä minä saan kiittää hänen kasvojensa avusta, kiittää ylistäen. Ilolla riemuiten, miksi murehdit minun sieluni? Olet niin levoton, minun sieluni jano Jumala, elävä Jumala. Miksi murehdit minun sieluni, ja olet niin levoton, minun sieluni jano Jumala, elävä Jumala. Odota Jumala, odota Jumala, odota Jumala. Odota Jumala, odota Jumala, odota. Minä saan kiittää hänen kasvojensa avusta, kiittää ylistäen, ilolla riemuiten. Sillä vielä minä saan kiittää hänen kasvojensa avusta, kiittää ylistäen. Ilolla riemuiten, sillä vielä minä saan kiittää hänen kasvojensa avusta, kiittää ylistäen. Ilolla riemuiten, sillä vielä minä saan kiittää hänen kasvojensa avusta, kiittää ylistäen, ilolla riemuiten sinun edessäsi. Saan vielä kiittää, oli edessä mitä tahansa. Saadaan laulaa suoraan psalmista. Kiitetty olkoon Herra. Kiitetty olkoon Herra, minun kallioni, joka opettaa käteni taistelemaan, sormeni sotimaan. Kiitetty olkoon Herra,
minun kallioni, joka opettaa käteni taistelemaan, sormeni sotimaan. Hän, joka antaa minulle armon, linnani, varustukseni, pelastajani, kilpeni, jonka turviin minä pakenen. Hän, joka antaa minulle armon, linnani, varustukseni, pelastajani, kilpeni, jonka turviin minä pakenen. Kiitetty Herra, kiitetty onko Herra, minun kallioni, joka opettaa käteen taistelemaan, sormeni sotimaan. Kiitetty olko Herra, minun kallioni, joka opettaa käteen taistelemaan, sormeni sotimaan. Hän, joka antaa minulle armon, linnani, varustukseni, pelastajani, kilpeni, jonka turviin minä pakenen. Hän, joka antaa minulle armon, linnani, varustukseni, pelastajani, kilpeni, jonka turviin minä pakenen. Kiitetty onko Herra. Kiitetty olkoon todella Herra, Herrojen Herra ja kuninkaitten kuningas, joka todella antaa meille kaiken, mitä me tarvitsemme. Halleluja. Kuinka moni meistä täällä on tullut todella odottaen jotakin? Odottaen jotakin, saavansa uutta Herralta. Halleluja. Tervetuloa jokainen tänne, sillä silloin teillä jokaisella on ollut oikea asenne sydämessä, kun te olette tänne tullut. Monet on tullut todella kaukaa, pitkien matkojen päästä tänne ja jopa niin kuin Amerikasta asti, ulkomailta asti, halleluja. Ja se on niin kuin todella, mä arvostan semmoista asennetta ihmiseltä, halleluja. Se on todella mielen mukaista, niin kuin Jaakobin kirje, ensimmäinen Jaakobin kirje 6 sanookin näin, mutta anokoon uskossa ollenkaan epäilemättä, sillä joka epäilee on meren aallon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Älköön sellainen ihminen luulko Herralta mitään saavansa. Halleluja. Mutta mä koen ja mä jo näen se, että täällä ei ole kukaan semmoinen tuulella käypä ihminen Jumalaa kohtaa. Ja jos onkin jotakin epäuskoa, niin vahvistukoot se usko jokaisella täällä tänä iltana. Halleluja Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että me saadaan Herra jokainen olla sydämet auki Herra sinun puoleesi Herra. Halleluja. Kiitos Herra, että sä olet Herra läsnä täällä. Sä Jeesus olet meidän keskellämme täällä. Halleluja. Kiitos Isä, Poika, Pyhä Henki. Halleluja, että todella me saadaan toivottaa tervetulleeksi kaikki valtias Jumala tänne meidän keskelle. Halleluja. Kiitos Jeesus, niin kuin parantaen, vapauttaen ja armahtaen meitä jokaista. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, Herra, mitä sä teet, Herra, jokaiselle meille tämän konferenssin, tämän viikonlopun aikana. Halleluja. Kiitos Pyhä Henki, että sä johdatat Jeesuksen nimessä. Halleluja. Joo, mun on pakko kertoa teille tämmönen näky. Mä harvoin saan näkyjä. Se ei ole oikein mun alaa. Mutta joskus tulee. Se oli 2 päivää. Päivä, hetkinen, nyt on perjantai. Joo, se oli keskiviikkona. Keskiviikkona oltiin
odotettiin todella, niin kuin, todella itsekin on odottanut aina niin kuin, tätä konferenssia, että niin kuin koko tämä viikkokin on mennyt, niin kuin ollut semmoinen, niin kuin, tiedättekö, kun lapsena, kun odotit joulua, kun joulu lähestyi, niin se jännitys, niin tätä konferenssia varten on ollut niin kuin semmoinen samanlainen jännitys, semmoinen odotus, että Herralla on jotakin lahjoja antaa tällä kertaa lisää. Ja sitten mä siinä kävin nukkumaan, käytiin ja olin niin kuin rukouksessa ja sitten siinä silmät suljettuna, kun yritän nukkua, niin mä niin kuin näyn ja mä todella niin kuin, mä näen niin kuin, että tästä niin kuin mä menin niin kuin tästä Suomen rajasta tuonne Ruotsiin ja mä näen niin kuin tuttuja paikkoja, sitten mä näen niin kuin kirkkoja ja semmoisia niin kuin kyliä, Lapin kyliä täällä niin kuin Suomessa ja Ruotsissa ja ne on kyliä, jossa on niin kuin kirkkoja ja seurakuntia. Niin kuin jotenkin ne paikat vaan vaihteli. Jotkut oli tuttuja, jotkut tuntemattomia. Ja siinä sitten mä niin kuin ajattelin, että täällä on tosi hiljaista, että onpa hiljaista, ei näy ketään ja tosi niin kuin autiomaista. Mut sitten kun mä siinä niin kuin kuulen rukouksen ääniä, niin yhtäkkiä alkaa, kuka muistaa eilen sen rankkasateen, joka tuli yhtäkkiä. Samanlainen sade tuli ja siinä mulle sanottiin, että kun uskovat todella kokoontuu kaikki keskenään ja rukoilee jokaisesta kirkkokunnasta, alkaa sateet. Aamen, alkaa sateet. Ja tästä on todella, aamen, aamen, ja me kuullaan, me saadaan kuulla sadetta. Itsellä on semmoinen, mä kun ollut täällä 3 vuotta, mä oon niin kuin ihmetellyt, mua on välillä tympäsyt, että onpa kovaa maaperää, että täällä ei niin kuin auta mitään. Kyllä mä täytyy niin kuin Jormalle ja Tarjalle niin kuin nostaa hattu, että ne on jaksanut 30 vuotta täällä rukoilla ja mitään ei niinku semmoista konkreettista ole tapahtunut. Mutta nyt mä niinku todella uskon ja koen ja näen, että me tullaan saadaan nähdä lähipäivinä se, että tämä maa todella käännetään ympäri, halleluja, ja sade tulee pehmittämään tämän maan, pehmittämään nämä kylmät maaperät, sydämet ihmisiltä, halleluja, ja että julistettu sana todella, niin kuin ihmeet ja merkit seuraa julistettua sanaa Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja mä haluan pyytää tänne heti todistamaan Riitta Aho, missä olet? Joo, tule tänne todistamaan, mä en tunne näin ensimmäistä kertaa, mutta Herra on kuulemma jotenkin ihmeellisellä tavalla ilmestynyt sinun elämällesi, niin ole hyvä ja kerro meille. Kiitos. Voisiko joku ilmoittaa mulle, kun on 5 minuuttia mennyt? Mä oon muuten liian pitkäsanainen. 3,5 vuotta sitten... Ai vielä lähemmäksi, okei. Okay. 3,5 vuotta sitten Jeesus kohtasi mua ihmeellisesti. Mä oon ollut lapsesta saakka uskossa. Mä oon 10-vuotiaana tehnyt ratkaisun. Mä oon niin kuin uskovaisesta kodista lähtöisin. Mun elämässäni on ollut paljon sairauksia. Jumala on kouluttanut mua niiden kautta. Ja 3,5 vuotta sitten Jeesus tuli mun elämään sillä tavalla, että hän kosketti mua henkeen, sieluun ja ruumiiseen. Ja ensimmäisenä mun henki heräsi. Mä heräsin hengellisestä unesta. Ja kun mä heräsin, vasta silloin mä tiesin, että mä olin nukkunut. Mä en tiennyt sitä aiemmin. Mä olin uskossa, mutta heräsin hengellisestä unesta. Ja ensimmäisenä mä ajattelin, että miten morsia voi? Onko Jeesus tulossa nyt takaisin? Että kun minä heräsin, niin kaikki muutkin varmaan heräsivät. Me oltiin Kanarialla silloin ja kun me palattiin Suomeen, niin mä totesin, että ei ole morsia vielä herännyt. Ainakaan kaikki. Se, mitä mun ruumiille tapahtui, niin siinä kun mä uudistuin, mä annoin itseni kokonaan Jumalalle. Mulla oli
Jumala oli pyytänyt teini-ikäisenä mua antautumaan kokonaan, mutta silloin mä kieltäydin. Mä en antanut kaikkia osa-alueita itsestäni Jumalalle. Mutta nyt hän pyysi uudestaan ja mä annoin. Ja samaan aikaan mä paranin. Mä oon ollut 8 vuotta pyörätuolissa. Ja mulla on erittäin... Mulla on ollut erittäin vaikeahoitoinen diabetes. Nyt tällä hetkellä 82 vuotta tulee syksyllä. Ja mulle tuli vaikea hermovaurio, erittäin vaikeine kipuineen. Ja se kesti 13 vuotta, ne kivut. Pyörätuolissa olin 8 vuotta. Jumala nosti minut sieltä pyörätuolista. Hän sanoi profetian sanassa, että tämä profetia tulee sinulle, jolla on kipeät jalkapohjat. Ja astu uskon askel, ja että minä johdataan sinut pienen ryhmän luo, jossa sinä alat tehdä sitä työtä, johon mä olen sinut kutsunut. Ja kaikki se on toteutunut. Ja siinä alkuvaiheessa mulla oli jalkapohjista kulunut kaikki pehmyt osat pois. Kantapäässä oli vähän pehmyt osaa, että mä pystyin kantapäillä kävelemään vähän, mutta en ollenkaan päkiöillä. Ja 4 kuukautta, kun mä lähdin kävelemään, mä 4 kuukautta kävelin niillä 2 milliä luun ja ihon välissä pehmyt osaa. Mä en voi ymmärtää itsekään, miten mä oon pystynyt kävelemään. Ja sitten kun 5 kuukauden kohdalla yhtenä päivänä mä huusin mun miehelle, tuu kattoo, mulla on pehmyt osat jalkapohjissa. Ja sen jälkeen musta tuntui, että se paksunee koko ajan. Ja siis on ihmeellistä, siis se on niin ihmeellistä lähteä lenkille, kun on istunut 8 vuotta pyörätuolissa ja ajanut sähkömopoa. Ja se, mitä hän teki mun sielulle, niin hän aloitti minussa sellaisen työn. Hän on muuttanut mun erittäin vaikean luonteeni pehmeämmäksi. Ja hän on tehnyt sellaisia ihmeitä mun elämässäni kaikilla näillä alueilla. Ja mä oon niin kiitollinen. Mä oon niin kiitollinen Jeesukselle, että hän on tehnyt sen kaiken minun puolestani. Aamen. Aamen. Kiitos kunnia Jeesukselle. Halleluja. Joo, valtava Jumala. Hän tekee todella ihmeitä tänä päivänä. Me ei todellakaan niin kuin, me ei luovuteta eikä menetetä sitä uskoa, vaikka niin kuin joudutaan kamppailemaan monien sairauksien ja semmoisten kanssa, niin halleluja. Kun me tarpeeksi uskotaan ja luotetaan Herraan, niin hän todella vastaa siihen. Ja kuin moni niin kuin todella niin kuin uskoo ihmeisiin. Ihmeitä on niin monenlaisia. Ja yksi ihme on se, että tulkaa Keijo tänne, minun setä on täällä tänään ja minä saan laulaa oman sedän kanssa. Aamen. Se on valtava ihme oikeasti meikäläisen elämässä. Kiitos Herralle. Keijo, te tulitte Sellefteosta tänne näin. Ja te olette itse asiassa Ruotsin puolella palvellut siellä Herraa ja toiminut semmoisena laulavana evankelistana. Ja nyt lauletaan täällä. Shalom. Kyllä se on mullekin ilo ja kunnia ja sydäntä lämmittävä asia, että saan Romeon kanssa laulaa. Kuten ymmärrätte, me ei varmaan osaatu harjoitella hirveän paljon, mutta luotetaan, että Jumala auttaa ja olette ymmärtäväisiä meitä kohtaan. Amen. Ensimmäinen laulu, Jumalan henki, sä saavuta sydämemme. Ja kun mä istuin tuossa penkissä, katsoin tätä laulun tekstiä, polta pois kaikki, mi turhaa on edessäsi. Joo. Ja useasti sitä rukoillaan, niin kuin sisar tuossa sanoi, että Herra pehmitti. Sitä rukoillaan useasti, että polta pois kaikki, mutta sitten kun Jumala rupeaa polttamaan pois kaikkia, niin hyvin useasti sattuu. Mm.
mutta kuulkaa, ah jossa kulta kirkastuu. Aamen. Aamen. Jumalan henki sä saavuta sydämemme. Riisu pois syltämme ylpeys kerskauksemme. Jumala, kaipaan sun henkesi kosketusta. Uudista mieleni, sydämeni. Hiljennä sieluni etsimään kasvojasi. Olta pois kaikki, mitä turha on edessäsi. Amen. Amen. Joo, amen. Amen. Kaikki pois turha ja uusi tilalle. Haluatteko tekee jo todistaa vähän? Kertoo. Mä vähän voin todistaa. Joo. 35 vuotta sitten niin mä saan antaa elämäni Jeesukselle ja kyllä Jumala kutsui mua ennemminkin, mutta arvakkaa mikä esti. No tietenkin sielu vihollinen. Mutta siinä oli myös syynä sellainen, että mä olin äärettömän ujo. Siis äärettömän ujo ihminen. Ja mä sanoin Jumalalle, että kyllä mä uskon, haluan tulla ja mä tuun uskoon, mutta sillä eholla, että mun ei tarvitse koskaan tulla tälle puolelle. Ja mä ikään kuin kuulin, ja kuulin sydämessä ne sanat, että ei rakas lapseni, ei sinun tarvitse, ei ole pakko. Ja 35 vuotta on sitten aikaa, kun eräs uskovainen veli tuli käymään kotona ja siinä keskusteltiin. Ja mulla ei kyllä ollut tarkoitus sinä iltana tulla uskoon. Mutta tämä veli kysyi sitten, että haluatko antaa elämäsi Jeesukselle, ja mä sitten vaan vastasin yhtäkkiä, että haluan. Ja rukoiltiin siinä, tai ei mennyt siinä rukoiltu, mentiin kamariin ja mä laitoin vielä valot pois päältä varmuuden vuoksi. Ja siinä rukoiltiin ja mä en kokenut siinä tilanteessa mitään sellaista erikoista, tai oikeastaan olihan se erikoista, kun tunti sellaisen varmuuden, että mä kuulun nyt Jeesukselle. Ja on saanut syntini anteeksi. Mutta ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Mä en nähnyt mitään valoja eikä sellaisia. Se on ihan hyvä, joka näkee. En mä sitä sano. Ja siitä se lähti. Mutta mä edelleenkin sanoin Jumalalle, että mä en halua tulla tälle puolelle. Ja kumminkin mä otin kitaran käteen ja yritin ruveta rämpyttää sitä. Ja
laulaminen kiinnosti ja kuluko sitten pari vuotta se ujous alkoi, sai kasvaa, Jumala kasvatti. Erään kerran tultiin Venäjältä ja serkun kanssa oltiin siellä ryhmän kanssa ja sitten meidän tuli soitto, että pitäisi sunnuntaina todistaja laulaa ruotsalaisessa kirkossa siellä Säleftiössä, ei Lyylössä. Ja tämä mun serkku soitti, hän ei pääse. Mä ajattelin, että en minä kyllä yksin lähe. Ja mä olin yksin kotona, lähdin käveleen keittiöön, niin siinä lattialla oli sellainen niitä mannalappuja. Otin se, että kukahan tuonkin tuohon puottanut. Ja sitten menin keittiöön ja Raamatun otin ja luin sen paikan. Nyt muista mikä se oli, mutta siinä oli suurin piirtein näin, että teidät on ostettu Jumalan pojan kallilla verellä. Älkää olko ihmisten orjia. Ja mä ajattelin, että no, oli tuossa vain tuommoinen, että ei se mulle ollut. Ja rupesin laittamaan siihen pieneen astiaan sitä, niin oli toinen lappu siinä vieressä. Mä otin senkin ja luin sitten, että ne, jotka hänen katsovat, heidän kasvonsa ei häpeästä punastu. Niin siinä mä päätin, kyllä mä meen. Kyllähän ne voi häpeästä, siis voi punastua, mutta ei häpeästä. Kiitos Jumalalle. Ja 35 vuotta on tässä jatkettu Jumalan armosta. On ollut ylämäkeä, alamäkeä, mutta Herra on ollut mukana. Ja kerran kuulin, että maan alimpaan paikkoon, se on eräässä laulussakin. Joku on sanonut joskus, että hän on niin syvällä siellä alimmassa paikassa. Niin kuulkaa, sielläkin on Jeesus vastassa. Ojentaa kätensä. Ja sanoo, rakas lapseni, on vain yksi suunta ja se on ylös. Itsemme emme voi mitään, emmekä me voi tehdä mitään ilman Jeesusta. Se on Raamatussakin. Ilman häntä me emme voi mitään tehdä. Ilman rukousta, ilman hänen sanansa me emme voi mitään tehdä. Hän on se, joka antaa sen voiman. Aamen. Ihmeinen risti, varmasti tuttu kaikille. Ihmeinen risti, pelastuspa. Side.
Kiitos. Kiitos teille, Keijo, kun lähditte mukaan palvelemaan tähän näin. Ja onko Ville missä? Siellä. No niin, Ville, tuu tänne antaa semmoinen pieni tukipuhe. Joo, kiitos Herralle. On myöskin tärkeää lahjoittaa Jumalan valtakuntaa. Ja siinä Raamatussa kerrotaan, on se leskenropo, kun se leskirouva antoi kaikkensa. Jokainen sen suunnilleen tietää ja voi lukea, minä en kerro sitä, mutta tämä tarina on Villen ropo. Eli minun roposet. Se oli 4,5 vuotta sitten, kun tultiin Venäjältä evankeliumityöstä ja ei ollut paljon rahaa. Se oli uuden vuoden aatto ja mentiin meidän kotiseurakuntaan ja se raha oli... Se oli 10 euroa, mitä meillä oli jäänyt. Ei ollut tilillä yhtään rahaa. Mutta ruokaa meillä oli ja autossakin oli polttoainetta. Että se tilanne ei ollut silleen tiukka. Mutta minä sen 10 laitoin siellä uhriin. Ja Jumala siunasi välittömästi. Niitä siunauksia voi olla monenlaisia. Ei välttämättä se siunaus tule rahallisena. Mutta kun se kokous oli loppu, niin eräs veli toi setelin, joka oli huomattavasti paljon suurempi. Koetelkaa Jumalaa. Tämä oli toinen kerta, kun minä olen antanut kaikki, mitä minulla on. Se ensimmäinen kerta oli silloin, kun minä annoin itseni eläväksi uhriksi Jumalalle. Ja se on tärkein uhri meidän jokaisen antaa. Mutta on tärkeää myöskin lahjoittaa Jumalan valtakuntaa. Ja seuraavan kappaleen aikana voit puhelimella lahjoittaa soittamalla 0600-10177. Se on 12 euro arvoinen uhri. Ja 0600-10170. Se on 20 euro arvoinen. Tilitiedot on ruudussa näkyvillä ja käytä viitettä 1261. Silloin tuet tätä konferenssia ja TV7. Ja nuo tekstiviestitiedot myöskin näkyy ruudulla. Ja kaikki ylimääräinen, mitä tästä jää yli tästä konferenssikuluista, niin ne menee tämän Pohjois-Kalotin evankeliointiin. Joo, kiitos. Herra, siunatko jokaista, kuka uhraa ja... Voi myöskin uhrata rukouksin. Jos ei ole antaa varoja, niin voi rukoilla, että Jumalan valtakunta menee eteenpäin. Ylistys Herralle. Joo, aamen. Kiitos. Kiitos Ville. Ja joo, tosiaan uhrausta on monenlaista. Ja niin kuin jokainen täälläkin, niin... joka on tänne tullut, niin on uhrannut itsestään sen, että on todella niin kuin lähtenyt palvelemaan, että kaikki talkoo hommia mukaan, niin todella niin kuin kiitos siitäkin jokaiselle teille, jotka olette täällä ollut rakentamassa tätä konferenssia, että ei olisi mitään paljon saatu aikaiseksi, jos teitä kaikkea ei olisi täällä ollut, ja todella uhrikopat lähtee tästä nyt kiertää ja Keijo laulaa tässä muutaman laulun sen aikana. Ja korttiuhraus on kirjamyynnissä. Jos kortilla haluat uhrata, niin se on. Ja sitten on varmasti myös niitä lomakkeita, niitä tilisiirtolomakkeita. Joo, varmasti on. Joo. Se päivä, jonka Herra tehnyt on, väisty valkean hurjeen tieltä, synkät varjot kohtalon. Tänään jotain uutta alkaa, johtaa.
käsi ikuinen, tätä elämääni narkaa, tällä maassa varjojen. Siunauksen sätein valo aina loistakoon, onnen kyyneleitä vuotakoon. Vaikka surukukat myöskin ovat osa elämää, joskus myöskin kaunein onni itkettää. Sitet rakkauden luokaa, väkevemmät kuolemaa, ei voi mikään valta koskaan rakkaudestaan eroittaa. Taivaan kirkkautta kohden kulkee pieni ikuinen, kautta surun laakson kuljen, poimin kukan kyynelten. Nyt katson taivaan rantaa, siellä aamus harrastaa. Rukous mua matkaan johdattaa. Uskon siivet saan mä nostaa, ylle tuulten raikkaiden, jotka kantaa mua suureen huomiseen. Täytyy tästä seuraavasta laulusta sen verran sanoa, että tämä yksi mun lempilauluja. Jaakko löytyi. Sakari löytyi kirjoittanut, Jaakko löytynä hänet ilmeisesti tunnetaan paremmin, kirjoittanut sanat, sävel on jostain, en tiedä onko se jostain Afrikasta tai jostain. Onko suurempaa ihmettä kuin minkä teki hän? Oli se sellainen ihme, että sen ansiosta me jokainen ollaan täällä ja saadaan olla täällä. Onko suurempaa ihmettä kuin minkä teki hän, kun hän meitäkin rakasti ja antoi elämän? Voi hänen rakkaan. Voi hänen rakkaan.
Kiitos teille paljon sitä, että tulitte tänne näin laulamaan. Joo, se oli kyllä todella iloinen asia. Ja Tarja tulee jatkamaan Jumalan rakkaudesta, sitä Jumalan parantavasta rakkaudesta. Ole hyvä, Tarja. Kiitos. No niin, taas ollaan koolla täällä juhlilla. Moneskohan kerta, en tiedä. Mä tuossa mietin vähän itsekseni, että miksi me oikeastaan järjestetään näitä juhlia aina uudestaan ja uudestaan. Ei pelkästään tavan vuoksi, vaan koska Jumala on antanut nämä juhlat niin kuin järjestettäväksi. Ne on häneltä tullut ja hän myös siunaa ja hän kokoaa meidät yhteen. Ja sitten myös siksi, että niin kuin Raamattu sanoi, että tulee tehdä pyhät valmiiksi palveluksen työhön. Ketäs on ne pyhät? Tunnetko itsesi pyhäksi? Vaikka et tuntiskaan, mutta jos sulla on Jeesus sydämessä, niin Raamattu sanoo, että sä olet pyhä. Raamattu kutsuu pyhiksi Jumalan omia, koska se pyhyys ei ole ihmisestä lähtöisin, vaan se on Jeesuksesta lähtöisin. Et ota vaan osaksesi se nimi. No täällä onkin paljon ihmisiä, jotka on palvelemassa, niin kuin Romeo tuossa mainitsi, että on paljon talkoolaisia. Se on ihanaa, että ihmiset on valmiita palvelemaan ihan käytännön töissä. Mutta tässä ehkä puhutaan enemmän semmoisesta, no myös käytännön työstä, mutta siitä, että me oltaisiin sisäisesti valmiita. Jumala haluaa tehdä meistä sisäisesti valmiita ja tehdä meistä semmoisia ehjiä kokonaisia ihmisiä, niin että me voidaan todella palvella Jumalaa. Ja Jumalan kirkkaus voi tulla meidän elämän kautta ilmi. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että ilman häntä me ei voida tehdä mitään. No, kyllähän me voidaan tehdä tietysti monenlaista, paljonkin saada kaikenlaista aikaan. Mutta ei mitään sellaista, millä on iankaikkisuusarvoa. Millä on hengellistä arvoa ja vaikutusta. Sellaista me voidaan tehdä vain niin kuin Jeesuksen kanssa. Kun Jeesus oli maan päällä, niin hän palveli kaiken aikaa ihmisiä. Kaiken aikaa hän paransi sairaita ja vapautti ihmisiä pahoista hengistä. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että hän vaelsi ympäri ja teki hyvää. Ei hän tehnyt pahaa, hän teki hyvää. Ja sitä hän tekee tänäänkin. Ja itse asiassa meidän tulee itse kunkin tulla niin kuin Jumalan palvelemiksi, ennen kuin me voidaan oikeasti palvella sitten Jumalan työssä muita. Ja kun Jumala saa palvella meitä ja tehdä työnsä meissä, niin silloin me voidaan olla niitä Jumalan palvelijoita. Silloin kun Jeesus oli viimeisellä aterialla opetuslastensa kanssa, niin me muistetaan, kuinka hän niin kuin otti sen pesumaljan ja alkoi pesemään opetuslasten jalkoja. Ja se oli niin kuin semmoinen outo tilanne niille opetuslapsille, että mitäs tässä nyt tapahtuu. Eihän Jeesuksen pitäisi nyt meidän jalkoja alkaa pesemään. Se oli orjien työtä. Ja niinpä se Pietari taas avasi suunsa ensimmäisenä ja sanoi, että Herra, sinäkö peset minun jalkani? Se on Johannes 13 ja 6. Jeesus vastasi, että mitä minä teen, sitä sinä et nyt käsitä, mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Ja silloin Pietari innostui ja sanoi, että sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Mutta Jeesus sanoi, että ellei minä pese sinua, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Ja niin Pietari suostui siihen, että Jeesus sai palvella häntä. Jeesus tietää meidän tarpeet. Me ei aina itse tiedetä, minkälaista palvelusta me tarvitaan Jumalalta. Eikä aina osata edes pyytää niin kuin oikeita asioita. Kun Jeesus oli siellä syykkärin kaivolla ja kohtasi sen samarialaisen naisen, että muistatte sen tilanteen ja kertomuksen tuolta Johanneksen evankeliumin 4. luvusta, kun se nainen tuli sinne kaivolle keskipäivällä, kuuman paahteen aikaan ammentamaan vettä sieltä kaivosta. Hän tuli silloin, kun siellä ei ollut muita, koska hän ei halunnut kohdata muita ihmisiä.
hänen elämäntilanteensa oli sellainen. Ja Jeesus oli siellä samaan aikaan ja pyysi Johanneksen evankeliumi luku 4 ja 7. Sinne tuli se nainen ja Jeesus sanoi hänelle, että anna minulle juotavaa. Ja samanlainen nainen sanoi hänelle, että kuinka sinä, joka olet juutalainen, voit pyytää juotavaa minulta, samavialaiselta naiselta. Juutalaiset eivät nimittäin ole missään tekemisissä samavialaisten kanssa. Mutta Jeesus alkoi viemään häntä niin kuin sinne taivaalliselle ulottuvuudelle ja sanoi, että jos sinä tuntisit Jumalan lahjan ja hänet, joka sanoo sinulle, anna minulle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Jeesus vähän niin kuin usutti sitä naista, että pyydä, mulla on antaa sulle jotakin, mutta pyydä, sinun täytyy pyytää. No se nainen oli vähän niin kuin omissa maailmoissaan ja sanoi, että eihän sinulla olisi ammennusastia ja kaivu on syvä, mistä sinä vettä saisit. Ethän sinä ole suurempi kuin isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon. Elikkä se nainen eli niin kuin siellä perinteissä. Me voidaan olla vähän siellä perinteissä kiinni ja kokea, että no, ne isämme Jaakob, ne kaivot, ne perinteiden kaivot, niin no sieltähän me ollaan aina ammennettu. Miksei se riitä? Sehän on tuttua ja turvallista mennä perinteiden mukaan ja ammentaa sieltä kaivosta. Mutta Jeesus sanoi, että jokainen, joka juo tätä vettä, tulee uudelleen janoiseksi. Niin käy siellä perinteiden kaivossa. Ei se tyydytä. Ei ne perinteet ja kaavat ja isien tavat, ei se tyydytä sitä sisimmän janoa. Ja Jeesus sanoi, että mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, sille ei ikinä tule jano. Ja siitä vedestä, jota minä annan, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa iankaikkisen elämään. Olette sitten koskaan nähnyt oikeaa luonnon lähdettä? Täällä on niille seuduille, missä Lestadius aikoinaan kulki pitkiä matkoja kävellen Lapissa ja julisti evankeliumia. Ja Jumala antoi muutoksen Lappiin sitä kautta, koska evankeliumi saavutti sydämet. Täällä on tehty niille poluille semmoinen Lestadiuspolku, jossa on pitkospuut ja siellä voi kulkea. Ja siellä on myös sen polun varrella on semmoinen luonnonlähde. Siinä on semmoinen iso niin kuin lammikko, joka on reunoilta vähän niin kuin kasvit levinnyt sinne. Ja se on vähän semmoinen, ei oikein kivan näköinen sieltä reunoiltaan. Ei tee mieli juoda sieltä. Mutta siinä keskellä pulppuaa vesi. Siinä keskellä on semmoinen kirkas alue, mistä pulppuaa vesi koko ajan. Se näkee, kuinka sieltä pulppuaa vesi. Ja se ei koskaan niin kuin pysähdy. Se pulppuaa aina. Ja Jumalan niin kuin elämä meissä muodostuu samanlaiseksi lähteeksi. Se pulppuaa aina. Se ei ryöppyä välttämättä, mutta se pulppuaa. No ei se nainen oikein vieläkään tiennyt, mistä on kysymys, mutta hän sitten kuitenkin pyysi jotakin. Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Vieläkin hän oli siinä omassa elämässä, että täytyy aina käydä täällä ja vielä vähän niin kuin salaa ihmisiltä, kun elämä on siinä vaiheessa. Se mitä Jeesus sanoi hänelle seuraavaksi, niin tuntui, että Jeesus hyppäsi jotenkin ihan eri asiaan. Mitä, miksi? Kun hän sanoi, että mene kutsumaan miehesi ja tule tänne. Ja silloin nainen joutui niin kuin vastaamaan, että ei mulla ole miestä. Jeesus totesi, että oikein puhut, ei sinulla ole miestä. 5 miestä sulla on ollut ja se, joka nyt on, niin se ei ole sinun miehesi. Eli Jeesus meni suoraan siihen asian ytimeen, niin kuin siihen, mikä oli sen naisen niin kuin se ongelma ja vaikeus. Ja Jeesus vei hänet niin kuin totuuden eteen, koska totuus vapauttaa. Ja vaikka hän ei osannut pyytää oikeaa asiaa, mutta Jeesus tiesi, mitä hän tarvitsi. Hän tietää meidän kaipaukset ja sydämet ja mitä me tarvitaan. Ja Jeesus on tullut parantamaan. Ja jotta se, niin kuin täällä joku sanoi, Mustafa, kun se oli, joka sanoi, että
siitä hänen omasta kärsimyksestä, että miksi hänen on pitänyt se kaikki läpikäydä. Mutta se onkin tullut Jumalan kunniaksi, jotta Jumalan kirkkaus tulisi hänen elämänsä kautta näkyviin. Monesti Jumala joutuu antamaan meidän elämään niin kuin vaikeuksia, jotta hän saa, jotta se Jumalan elämä saa tulla näkyviin. Ja niin oli tämän naisenkin elämässä. Jos me ajatellaan, mitä hänen menneisyytensä oli ollut ennen tätä kohtaamista, niin hän oli varmasti tosi yksinäinen. Hän oli haavoitettu ja hyljeksitty. Ja hän koki, että hän ei ole niin kuin samalla viivalla muiden ihmisten kanssa. Hän joutui niin kuin häpeämään sitä omaa elämäänsä ja taustansa. Raamattu kerroi, että miksi hän oli joutunut sellaiseen elämäntilanteeseen, että hän niin kuin etsi sitä rakkautta miehiltä ja miehet vaihtui. Ja kuitenkaan hän ei saanut sitä, se jano ei tullut tyydytettyä, se rakkauden jano. Vasta sitten, kun hän sai kohdata Jeesuksen, niin se rakkauden jano tuli tyydytettyä. Hän koki arvottomuutta ja semmoista ulkopuolisuutta, niin kuin hylkäämistä kokenut ihminen kokee. Semmoista ulkopuolisuutta ja arvottomuutta ja semmoista joukkoon kuulumattomuutta. Yksinäisyyttä, ne on tosi kipeitä asioita. Ja sitä on niin paljon, sitä rikkinäisyyttä. Mutta Jeesus on tullut parantamaan ne rikkinäiset, tekemään rikotusta ehjän. Ja hän kykenee siihen. Ne on semmoisia kipeitäkin prosesseja, semmoisia. Mutta siitä tulee hyvää jälkeä, että sen olen itse saanut niin kuin kokea, että kun antautuu Jeesuksen parannettavaksi, niin hän saa hyvää aikaan, hyvää jälkeä aikaan. Ja tulee niin kuin, saa eheytyä. Joku puhui täällä ujoudesta, että mä olen kanssa ollut niin kuin nuorena todella ujo ja arka. Ja se nousee myös siitä semmoisesta särkyneisyydestä, että joutuu niin kuin kätkemään jotenkin itseänsä ja sitä todellista olemustansa. Ja sitten jonkun kautta tuli profeetan sana mulle, että sinä et ole ujo, että Jumala ottaa sinut käyttöönsä. Ja silloin se tuntui kaukaiselta, mutta nyt kun mä katson sitä taaksepäin, niin todellakin Jumala on tehnyt paljon työtä ja kun Jumala saa parantaa, niin silloin niin kuin ujoudetkin katoaa ja se ihmispelko ja kaikki se, ne omat suojamuurit voi niin kuin luopua niistä. Ja voi noin niin kuin, silloin ihminen on se oikea, se alkuperäinen todellinen ihminen, sellaiseksi Jumala haluaa meidät tehdä. Ei miksikään roboteiksi eikä toistemme kaltaiseksi. Vaan että se meidän alkuperäinen oma luonne ja se, mikä Jumala on luonut meihin jo silloin ennen syntymää. Jumala on laittanut meihin jokaiseen sen ihanan luomuksen, ihanan semmoisen yksilöllisen luonteen. Ja sen Jumala haluaa tuoda esiin, kun me saadaan parantua ja ne semmoiset suojakuoret ja kaikki se semmoinen, mikä vihollinen on tuonut niin kuin rikkinäisyyden ja rikkoontumisen kautta meidän elämään, niin ne saa karista pois. Ja Jeesus saa tulla meille niin kuin parantajaksi ja hän saa tulla eheyttäjäksi. Kun ihmiset kohtasi Jeesuksen, niin aina tapahtui muutosta. Ihmiset lähti muuttuneena pois, ei samanlaisina kuin olivat tulleet. Ja Herra haluaa, että me saadaan täältä myös juhlilta lähteä pois muuttuneina, Jeesuksen kohdanneina. Sitten mun tekisi mieli lukea vielä täältä Jeremiasta semmoinen kohta, joka jotenkin mua niin kuin kosketti tässä ennen juhlia, kun Jumala sanoo täällä, Jeremia 17, jakeet 13-14, omillensa Israelille. Herra, sinä Israelin toivo. Tai tässä niin kuin tämä profeetta puhuu, että kaikki, jotka sinut hylkäävät, joutuvat häpeään. Jotka lähtevät sitten Jumala puhuu, jotka lähtevät luotani pois, ne kirjoitetaan tomuun,
sillä he ovat hylänneet Herran elävän veden lähteen. Paranna minut, Herra, niin minä parannun. Pelasta minut, niin minä pelastun, sillä sinä olet ylistykseni aihe. Jotenkin minua niin kuin kosketti tämä, että todellakin, jos me lähdemme Jumalan luota pois, niin me hylkäämme sen elävän veden lähteen. Ja sana sanoo, että heidän nimensä kirjoitetaan tomuun. Älä lähde pois Jeesuksen luota. Vaikka elämä tuntuisi vaikealta ja epätoivoiselta ja uskon vaellus tuntuisi, että ei pysty, ei onnistu. Älä kuitenkaan lähde Jeesuksen seurasta pois. Koska Jeesuksen seura on se, jossa sinut hyväksytään. Se on se seura, jossa sinua rakastetaan ja jossa sinulla on iankaikkinen elämä. Hänessä on se elämä ja hänessä on se elämän lähde. Ja kun paranna minut, Herra, niin minä parannun. Pelasta minut, niin minä pelastun. Ja sinä olet minun ylistykseni aihe. Jeesus on se, joka parantaa. Jeesus on se, joka pelastaa. Ja hän on se, joka kantaa ja nostaa ihan sinne perille saakka. Älä lähde pois Jeesuksen luota, vaan jatka hänen kanssaan. Hän pitää huolta ja hän rakastaa sinua. Aamen. Joo. Aamen. Kiitos, Tarja, todella rohkaisevasta sanasta. Ja tuu vaan, Jorma, tänne valmiiksi istumaan, soittamaan. Lauletaan se laulu, joka on Herra sulle antanut. Se on semmoinen homma, että kun saa kokee sen pelastuksen ja sen rakkauden Jumalalta ja sen niin kuin todella sen kaiken sen aarteen, minkä hän antaa, niin siinä tulee sitten semmoinen tietynlainen paine ja rukoustaakka sen jälkeen muista ihmisistä, kun he eivät sitä ole saaneet kokea. Ja se, että vaikka kuinka niin kuin haluaa niin kuin todella niin kuin rukoilla ja niin kuin rukoilla sitä, että Herra niin kuin antaisi sen rakkauden, niin sä voit, Jorma, kertoa tästä, että kun Herra lähetti sut tänne ja miten tämä laulu syntyi. Niin, tämä on herätyksen kaipuu laulu ja se on vieläkin mun sydämessä, mutta se on syntynyt niin kuin tässä kuivassa hengellisessä erämaassa, missä niin kuin ei ole mitään ilman Jumalaa. Ja se niin kuin vain syntyi, kun mä olin rukouksessa ja musiikilla niin kuin hoisin sieluani ja annoin Herralle. Niin se Jumalan henki alkoi siinä musiikissa vaikuttaa niin, että tuli semmoinen rukouksen henki ja voiman henki. Se vain syntyi sitten, tämä säveli ja sanat tuli siihen, että Jeesus, sinä yksin voit pelastaa ja parantaa. Ja se Jumalan elämä, se tuli semmoinen hengen elämä ja kaipuu siitä, että tämä on sitä todellista elämää, mitä lähempänä olet Jeesusta ja hänen kanssaan. Ja me ollaan iankaikkisesti Herran kanssa. Ja siihen Herra kutsuu meitä, että tulkaa mukaan tähän lauluun ja nostaa kaikki ylös laulamaan tätä laulua Jeesuksen nimessä. Tämä on kanssa laulu, joka opetellaan ulkoa. Herätyksen kaipuu on mun sydämessäni. Herätyksen kaipuu on mun sielussani. Ja herätyksen kaipuu on elämässä. Se on sen kaipuu, että Jumalan elämä on vahvempi kuin mikään maallinen ja lihallinen elämä. Jeesuksen nimessä. Jeesus, sä yksin voit mut pelastaa. Jeesus, sä yksin voit mut parantaa. Jeesus, anna pyhän henkes mua koskettaa, että elämän virrassa saan mä uida. Herätyksen kaipuu on mun sydämessäin.
herätyksen kaipuu, herätyksen kaipuu on mun sielussain. Herätyksen kaipuu, herätyksen kaipuu on mun elämässäin. Anna pyhän hengen, nyt jo langetaan. Elämä, yksin Jumalan elämä, vain Jumalan elämä. Elämä, yksin Jumalan elämä. Sieluni huutaa kuivassa erämaassa. Herätyksen kaipuu on mun sydämessäin. Herätyksen kaipuu on mun sielussain. Herätyksen kaipuu on mun elämässäin. Anna pyhän henkes nyt jo langeta. Herätyksen kaipuu on mun sydämessäin. Herätyksen kaipuu on mun sielussain. Herätyksen kaipuu on mun elämässäin. Anna pyhän henkes nyt jo langetaan. Anna pyhän henkes nyt jo langetaan. Halleluja. Amen. Kiitos Jeesus, että sinä annat pyhän henkesi meidän yllemme, Herra. Ilman pyhää henkeä meillä ei ole sitä elämää, jonka Jumala sinä olet tarkoittanut meille. Kiitos, rakas Jeesus, että siunaat näitä rakkaita ystäviä täällä ja siellä kotikatsomuissa. Ja annat henkesi tulen meidän yllemme Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesukselle, ylistetty Herran nimi. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Tämän konferenssin teemaan. Kääntykää, sillä Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Halleluja. Miksi se on tullut lähelle? Sen takia, kun Jeesus, valtakunnan kuningas, on tullut lähelle. Ja mä koen, että Jeesus on täällä ja hän haluaa viedä meitä vielä lähemmäksi ja Jumalan valtakunnan sinne pyhiin kammioihin. Halleluja. Niin kuin hengessä mennä sinne taivaallisiin. Ja se on jotain mahtavaa. Saa katsella Herran kirkkautta ja Herran kunnia. Tämä oli Johannes Kastajan, saadaan nyt tämä juhannus, ja se on Johannes Kastajan muistopäivä. Ja hän oli herätyssaarnaaja, hän saarnasi parannusta, ja nyt tarvitaan herätyssaarnaajia Suomeen. Sellaisia saarnaajia, jotka oli Johannes Kastaja, jotka oli täynnä pyhää henkeä. Ja Jumalan henki veti ihmisiä sinne Juudean erämaahan, kaupungeista ihmiset tuli, niin kuin tännekin on tullut Helsingistä asti ihmisiä, ja tänne Lapin erämaahan kauaksi. Niin Jumalan henki vain vetää ihmisiä, ja siellä Johannes Kastaja julisti täällä, että minä kastan teidät vedessä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee toinen, joka on minua väkevämpi. Minä en kelpaa edes kantamaan hänen kenkiään. Hän kastaa teidät pyhässä hengessä ja tulessa, halleluja. Ja se tuli polttaa kaikki roskat. Hänellä on kädessään viskain, hän puhdistaa puimatantereensa. Jyvät hän koko aittansa, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Ja nyt on tämä puhdistusaika menossa tässä lopun ajan seurakunnassa. Nyt Jumala puhdistaa niitä, jotka ovat puhdistettavissa ja haluavat puhdistua. Herra haluaa puhdistaa Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja kun Jeesuskin tuli sinne Johanneksen kastettavaksi, ja hänet kastettiin, ja tässä kerrotaan Raamatussa, kuinka pyhä henki tuli Jeesuksen päälle, ja hän näki Jumalan kirkkauden, ja taivaasta kuului ääni, tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Ja Jeesus kastettiin pyhällä hengellä, ja hän oli täynnä pyhää henkeä, Raamattu sanoo, täynnä pyhää henkeä. Hän henki kuljetti häntä autioilla seudulla 40 päivää. Ja pyhä henki kuljetti häntä ja paholainen tuli kiusaamaan häntä. Mutta kun hän oli siellä 40 päivää rukoillut ja paastonnut ja paholainen oli kaiken kiusannut, niin hän tuli sieltä pois ja palasi hengen voimassa täynnä pyhää henkeä. Ei henki ollut lähtenyt mihinkään, vaikka paholainen kiusasi. Koska siellä ei ollut tilaa Jeesuksen sydämessä,
itsekyydelle, suurelle minälle, maailmallisuudelle eikä paholaiselle ei ollut mitään paikkaa laskeutumisalustaa, vaan se oli täynnä pyhää henkeä, Jeesuksen henki ja sielu. Halleluja. Ja tähän Herra haluaa viedä meidät, että me ollaan täynnä pyhää henkeä. Ei vaan pikkusen, vaan täynnä. Jos se on täynnä jotain, niin se on täynnä. Siinä ei mahdu mitään muuta. Halleluja. Ja Herra haluaa antaa tämän hengen, niin että me olemme täynnä Jumalan henkeä ja Jumalan rakkautta Jeesuksen nimessä. Ja koska hänen sydämensä henkensä oli täynnä pyhää henkeä, niin sinne ei mitään pahaa mahtunut. Nyt Noan päivinä tapahtui se, täällä ensimmäinen Mooseksen kirja 6 ja 5 sanotaan, että ne ihmiset silloin, heidän sydämensä oli täynnä pahuutta. Se oli täynnä, Jumala näki, että ihmisten pahuus on suuri maan päällä, että kaikki heidän sydämensä ajatukset, taipumukset ovat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Myöskin paha voi lisääntyä. Olisiko joku tuoda vettä? Paha voi lisääntyä. Halleluja. Ja paha voi myöskin niin kuin hallita ihmistä. Mutta Jeesus haluaa täyttää, että meidän sydämemme on ihan täynnä pyhä henkeä. Ja nyt Jeesus sanoi, että kiitos. Halleluja. Vesi nääntyvälle on parasta virvoitusta. Kiitos Herralle. Halleluja. Jeesus sanoi, niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan päivinä. Ja niin kuin oli Lootin päivänä, niin on ihmisen pojan päivinä. Eli sydämet voi täyttyä pahuudella ja vihollisen valheilla ja kaikilla pimeydellä. Ja kun mä tutkin tätä Joonan kirjaa, johon nyt menemme, niin ja Nahumin kirjaa, nämä on kahden profeetan kirjoja, niin mä koen, että se tarkoittaa tätä aikaa. No niin, kiitos Herralle. Herra antaa runsaasti. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Joona oli profeetta. Täällä on yksi Joona. Ja Herra haluaa lisää Joonan. Oletteko lukenut viime aikoina Joonan kirja? Tämä koskee nyt tätä meidän aikaamme Suomessa. Mä koen ihan selvästi, että Jumala sanoi, että Suomi on nyt siinä tilanteessa, kun oli Niinive. Ja mikälainen tilanne Niinive oli? Assyrian kaupunki, miljoona kaupunki. Se oli niin kuin nykyisessä Irakissa Mosulin alueella. Se oli niin kuin Mosuli, jota on nyt pommitettu. Se on entinen Niinive. Ja siellä oli niin paha tämmöinen Baalin alttarit. Palveltiin Baalia. Mikä Baali on? Siellä oli myös aserapaalut ja kasvillisuuden, hedelmällisyyden jumalat. Hedelmällisyyden jumalan nimi oli Asera. Ja Baalin palvonnasta siihen kuului temppelipalvelus ja pyhäkköprostituutio. Ja sen avulla oli hyljätty Jumala kokonaan. Ja palveltu paholaista. Ja sitten se oli mennyt niin pahaksi, että täällä sanotaan Joonan kirjan alussa, että Herran sana tuli Joonalle. Ja Herra sanoi, nouse ja mene sinne Niiniveen, sillä siihen suureen kaupunkiin ja saarnaa sitä vastaan, koska sen pahuus on noussut minun kasvojeni eteen. Nyt mä koen, että pyhähenkisen, että Suomen pahuus on noussut Jumalan kasvojen eteen. Suomen pahuus. Ja Jumala näkee sen ja haistaa ja kokee, mitä on Suomen pahuus, niin kuin se oli Niiniven päivinä. Ja nyt, koska Jumala on armahtava ja rakastava ja hyvä Jumala, niin hän haluaisi pelastaa suomalaiset ennen kuin tuomiot tulevat ja joutuu antamaan tuomiot. Ja tässä Niiniven kaupungissa Jumala näki, että vaikka se on paha kaupunki, vaikka siellä on pahuus suuri ja siellä palvellaan vihollista, niin Herra ajatteli, minä voin pelastaa, minä tahdon pelastaa ne, teidemme ikuiseen helvettiin. Ja nyt sama, Jumala haluaa pelastaa suomalaisia. Ja nyt Jumala etsii niitä Joona-ihmisiä, jotka lähtevät ja tottelevat Jumalaa. Tämä Joona, Raamatun Joona, oli kyllä niin itsepäinen profeetta, että en ole toista näin.
tosi itsepäinen. Ja niin me uskovatkin olemme välillä niin tosi itsepäisiä, että kun Jumala sanoo, että mene tänne, niin me mennään tänne. Eli me ei ymmärretä ollenkaan, ei me haluta ymmärtää. Joonallekin Herra sanoi, nouse ja mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin. No Niinive oli Assyrian pääkaupunki, ja ei pääkaupunki, mutta iso kaupunki. Ja se halusi niin kuin Assyria tuhota Israelin kansan. Se oli Israelin kansan vihollinen numero yksi. No eikä, mä sinne nyt lähden, vihollisen pesään. Miksi mä sinne menen? Hän ei halunnut mennä sinne. Hän ei nähnyt, hänelle on Jumalan näkyä, että Jumala haluaa pelastaa niitä ihmisiä. Vaan hän vain ajatteli itsekkäästi, en minä mene sinne vihollisen kaupunkiin saarnaamaan yhtään mitään. Ja niin hän oli tämmöinen asenne, tämmöinen änkyrä asenne, kun Jumala sanoi jotakin, niin ei totella Jumala, vaan täällä sanotaan, hän pakeni Jumalan kasvojen edestä Tarsiiseen. Meni laivaa, etsi siellä Välimeren jopissa, siellä Välimeren rannalla laivan ja meni Tarsiiseen. Se oli muuten semmoinen kaivoskaupunki, mistä Salomonkin temppeliin haettiin kultaa. Se oli semmoinen kaivoskaupunki, jossa sulatettiin kultaa eri metalleja. Ja nyt Joona tarvii sulatusta, mutta Jumala ei päästänyt häntä sinne asti, vaan alkoi sulatuksen siellä laivassa. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Ja hän meni sinne laivaan. Ja kun Jumala sanoo jotain, ja sit sä teet päinvastoin, niin luuleksä, että Jumala jättää sut oman onnensa nojaan? Ei, vaan hän seuraa perässä. Mihin sä menet? Mihin sä harhailet? Sä menet täällä harhailet. Jumala seuraa koko ajan perässä. Ja jos tulee oikein vaikeaa, niin hän ottaa kämmenen alle ja nostaa sinne. Näin kävi Joonallekin. Hän meni laivaan. Tiedätkö, mitä laivassa kävi? Koko laiva alkoi täristä myrskys. Valtava myrsky tuli. Laivamiehet sanoivat, nyt tämä laiva hajoaa. Missä myrskyssä sinä olet? Monet suomalaiset uskovat on myrskyssä. Sen takia, että Jumala käski mennä tänne, ja he menevät tänne. Ja siellä on myrsky merellä. Ja siellä alkaa niin kova myrsky, että itsekin tajuat, että väärä suunta. Ja niin nämä koko laivan henkilökunta sanoi, että sinä olet se mies. Sinun takia, kun tähän myrsky tullut. Ja heittivät oikein arpa ja sitten arpa lankesi Joonalle, joo, sinä se olet. Sinun syytä tämä on, mitä me tehdään. Silloin Joona tajusi, että nyt ei auta muu kuin hypätä Jumalan kämmenelle. Sano, heittäkää hänet mereen, kai se Jumala nostaa hänet siellä. Ja kyllä Jumala nosti hänet, halleluja. Kun hän heittäytyi, kaikki pani peliin ja sanoi, menkö sinne, elämä tai kuolema. Halleluja, niin Jumala nosti. Jumalan käsi alkoi tulla esille. Halleluja. Raamattu sanoi ihanasti, että Jumala käski ison kalan tulla. Halleluja. Ja nielasta tämä änkyrä profeetta vähäksi aikaa sinne koulutukseen. Kalan vatsaan, 3 päivän koulutus. Halleluja. Se oli mahtava koulutus. Siellä alkoi tapahtua jotain sellaista, mitä missään yliopistoissa eikä kouluissa, Raamattu koulussa tapahtunut. Se oli Joonan korkeakoulu, kalan vatsassa, halleluja. Ja se ei ollut mikään pieni kala, se oli semmoinen iso, että siellä voi vähän aikaa pihistä hengissä. Mutta mitä kävi? Kun Jumala käski suuren kalan nielasta Joonan, ja Joona oli kalan vatsassa 3 päivää ja 3 yötä, niin Joona rukoili Herraa Jumalaa kalavatsassa. Hän sanoi, minä hoosin ahdistuksessani Herraa, ja hän vastasi minulle. Tuonelan kohdussa minä huusin apua, ja sinä kuulit minun ääneni Tuonelan kohdussa, ihan kuolemaisillaan siellä. Ja hän rukoilee ahdistavassa tilanteessa. Tiedättekö, että silloin kun sulla on suuri ahdistus, epätoivo ja pelko, silloin sun rukoukset alkaa olla todellisia rukouksia. Ne on ennen vaan semmoisia vaan pintarukouksia, mutta kun mennään syvän rukoukseen, niin siellä ollaan joko tai, elämä tai kuolema. Se on kokonaan annettu peli Herralle koko elämä. Sinä syöksit minut syvyyteen, merten sydämeen ja virta ympäröi minut. Kaikki sinun tyrskysi ja aaltosi vyöryivät ylitseni. Tämmöinen tunnelma oli siellä kalavatsassa. Halleluja. Minä ajattelin, minut on karkotettu sinun silmiesi edestä. Kuitenkin minä saan vielä katsella sinun pyhä temppeliesi. Vedet saartoivat minut sieluun saakka. Syvyys ympäröi minut.
kaislat kietoutuivat päähäni, ja minä vajosin alas vuorten perustuksiin asti. Maan salvat sulkeutuivat ylitseni ainiaksi, mutta sinä, Jumala, nostit minut elävänä haudasta, Herra minun Jumalani. Halleluja, halleluja. Mä uskon, että Jumala antoi Joonan kuolla siellä. Hän kuoli siellä, koska sanotaan, että sä nostit elävänä haudasta. Kun sieluni nääntyi minussa, minä muistin Herraa. Rukoukseni tuli luoksesi sinun pyhän temppelisi. Ja sitten Herra sanoi kalalle, Herra käskee luontokappaleet, kun hän oli siellä rukoillut ja ahdistuksessa huutanut Herraa Jumalan puoleen. Ja Jumala nosti hänet sieltä kuolemasta elämään. Näki, nyt on sydän muuttunut, niin kuin täällä Riitta todisti, hänen luonteensa muuttui. Hänellä oli änkyrä luonne tällä Joonaksella. Ja meilläkin on kaikilla änkyrä enemmän tai vähemmän. Ja jos emme anna sitä Herralle sitä pahaa itsekästä minää ja sitä luontoa, niin Herra ei pääse meitä viemään sinne oikeaan suuntaan, vaan me menemme aina väärään suuntaan. Siksi Raamattu sanoo, että liha pitää kuolla, se pitää ristiin naulita. Hengellä kuolettakaa lihan teot, niin saatte elää. Tämä kuolemisprosessi Joonalla käytiin siellä kalan sisässä, halleluja. Kun me olimme tuolla Venäjällä, niin siellä yksi oikein syntinen nainen pelastui ja vapautui demoneista. Ja hän oli taiteilija ja piirsi meille kuule Joonan kalan, kuinka Joona oli siellä kalavatsassa. Halleluja. Ja kuinka Jumala vapautti hänet sieltä. Niin kuin tämä syntinen nainenkin oli siellä vihollisen vankilassa, niin Herra pelasti ja vapautti hänet kaikista pahoista hengistä. Ja kun Joona oli kokenut siellä Jumalan voimaa siellä kalavatsassa, sitten Herra käski, jakeessa 11, käski kalaa, halleluja. Ootko sä käskenyt kalaa? Jumala voi käskeä kalaa ja sano kalalle, että nyt ota vauhtia ja oikein pitkä oksennus tuonne maalle, että Joona lentää oikein kunnolla sinne pitkälle, että se ei jää räpiköimään siihen rantaveteen, vaan että se lähtee toteuttaa minun suunnitelmiani, jotka minä olen tarkoittanut Joonalle. Sillä pelissä on miljoonat ihmiset Niinivessä. Ne hukkuu ja menee helvettiin, mutta Joona täytyy pelastaa, että hän menee pelastamaan niitä muita. Tähän menee saarnaamaan sen saarnaan, jonka Jumala on laskenut hänen sydämelleen. Jumalan täytyy käsitellä Joonaa. Tiedättekö, että Jumala nyt käsittelee tämän päivän uskovia ja saarnamiehiä tähän tehtävään julistamaan pahalle Suomelle hyvän sanoman evankeliumia, joka muuttaa Suomen, joka puhdistaa ja pelastaa Suomen sitä vihollisen vallasta ja tuo siunauksen eikä kirousta. Nouse ja menee uudelleen. Halleluja. Herran sana tuli uudelleen Joonalle. Ja Joonalle tuli uudestaan Herran sana. Nouse ja mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin. Ja julista sille se sanoma, jonka minä sinulle puhun. Äläkä puhu mitään omiasi, vain se sanoma. Ja se oli lyhyt sanoma Joonalla. Vielä 40 päivää, niin Niinive hukutetaan. Lyhyt sanoma. Mutta tiedättekö, siinä oli voitelu siinä sanomassa. Siinä hengen voitelu, kun tulee, kun sä sanot sen, mitä Jumala käskee sun sanoa, niin siihen tulee sellainen voitelu, että se voitelu vetää ihmisiä Herran luokse. Pyhä henki vetää ihmisiä Herran luokse. Ja siksi tämä itselle kuoleminen ja eläminen vain Herralle, se on välttämätöntä, jotta voit olla Herran pappi. Muuten sä oot vain joku muu pappi, nimipappi tai leipäpappi. Tai joku muu, mutta Herran henki vetää tähän täydellisesti antautumaan Herralle. Ja täällä on ihmeellinen sana, kun tämä korkeakoulu oli läpikäyty ja todistukset saatu, halleluja, siellä kalavatsasta. Ja kala oksentanut hänet sinne kuivalle maalle, niin Joona nousi ja meni Niiniven Herran sanan mukaan, halleluja. Eikö ole valtava asia, että Jumala saa meidät muuttumaan, kun me itse saa itsemme muuttumaan. Jumala tahtoo ja voi muuttaa sinut, halleluja. Hänellä on välillä koulut pitempiä. Joonalla oli tänne pikakoulutus 3 päivää, mutta Jumala haluaa antaa meille vähän pitempiä. Me ollaan vähän kovapäisempiä. Meillä on 30 vuotta ollut tämä koulutus. Mutta Herra haluaa silti rakastaa meitä ja viedä eteenpäin Jeesuksen nimessä. Kun Joona nousi ja meni sinne Niiniven kaupunkiin, niin Joona alkoi kulkea siellä kaupungissa ja ensimmäistä
ensimmäisestä päivästä alkaen hän tuli kaupunkiin. Hän julisti vielä 40 päivää ja Niinive hukutetaan. Lyhyt saarna. Mutta siinä oli semmoinen uskottavuus ja voima ja uskon henki, että tämä on totta. Tämä sanoma on Jumalalta, että 40 päivää Jumala on päättänyt tuhota tämän miljoona kaupungin. Halleluja. Ja yksi mies julistaa tätä päivä toisensa jälkeen, kävelee siellä kadulla. Onko Suomessa tällaisia saarnamiehiä, jotka julistaa Suomelle, että jos ette tee parannusta, tämä menee helvettiin tämä maa. Halleluja. Täytyy saada Herralta se sanoma. Että ainakin tämä Joonan sanoma vaikutti niin valtavasti, että täällä sanotaan, että Niiniven miehet uskoivat Jumalaan. Uskoivat. Ja 5. He uskoivat. Ja sitten he kouluttivat paaston, pukeutuvat säkkiin, ja niin suuret kuin pienet. Ja kun tieto tästä saavutti Niiniven kuninkaan, hän nousi valtaistumeltaan, riisui yltään viittansa, verhoutui säkkiin ja istuutui tuhkaan. Sitten hän antoi kuuluttaa Niinivessä kuninkaana hänen ylimmän käskyn mukaan. Älkööt ihmiset, älkööt naudat, lampaat ja muut eläimet edes maistako mitään ruohoa eikä juoko vettä. Älköön eläimet käykö laitumella. Se oli täys paasto ihmisille ja eläimille. Ei vettä, ei ruokaa. 3 päivää. Olkoot ihmiset, eläimet säkkeihin puettuna, huutakoot väkevästi Jumalan puoleen. Kääntyköön he itse kukin pois pahalta tieltään. Ja hylätköön väkivallan, joka tahraa hänen käsiään. Kenties Jumala vielä katuu päätöstä ja kääntyy vihansa hehkusta niin, ettemme tuhoudu. Kun Jumalan vanhurskaus vaatii tuomiota ja Jumalan viha menee päälle, sitä ei voi kukaan sammuttaa. Ja nyt he tajusivat, nyt voidaan vielä sammuttaa katumuksella Jumalan viha ja tuomio voidaan siirtää. Ja niin se siirtyykin. He todella katuivat. Ja kun Jumala näki heidän tekonsa, että he kääntyivät pois pahalta tieltä, Jumala katui sitä pahaa, minkä hän oli sanonut tekevänsä heille, eikä toteuttanut sitä. Halleluja. Katumus on valtava lahja Jumalalta, että sinä oikeasti kadut omaa sydämesi tilaa ja teet parannuksen pahoista teosta. Niin kuin aikakirja sanoo, kun minun kansani nöyrtyy, rukoilee, etsii minun kasvojani, ja kääntyy pois pahalta teiltä, niin Herran käsi lähtee liikkumaan ja tulee muutos. Niin Niiniven kansa kääntyy Jumalan puoleen ja koko Niiniven kansa pelastui. Tämä tuomio siirtyi 150 vuotta. Ja nyt tämä seuraava profeetta Nahum kertoo tästä, mitä tapahtui Niinivessä sitten 150 vuoden jälkeen. Jos he olisivat eläneet siinä parannuksessa, niin he ei olisi tullut tuomiota, mutta he lankesivat uudelleen tähän vihollisen ansaan. Ja sitten tuli tuomiot 150 vuoden jälkeen, ja siitä on Nahumin kirja kirjoitettu. Ja koko Assyrian valtakunta, iso valtakunta, joka eli 1400 vuotta, oli sen Lähi-idän hallitseva suurvalta, niin se lakkasi olemasta kokonaan. Se tuhoutui. Ja suurin syy on tämä synti, jumalavastaisuus ja tämmöinen vihollisen palveleminen. Ja tästä Herra haluaa parantaa ja pelastaa. Ja nyt tänä päivänä on samanlaiset synnit kuin oli silloin. Ei mitään uutta auringon alla. Kaikkina aikoina tehty syntiä Jeesuksen nimessä. Ja Jumala ilmestyi Niiniven kaupungissa ja pelasti sen kansan, mutta sitten änkyrä profeetta ei ollut vieläkään oikein oppinut läksyjä. Ja 4. luku sanoo, että Joona pahastui tästä ja suuttui. Suuttui, kun Jumala pelasti sen miljoona kansan. Onpa tämä ihmeellistä. Me olisi luultu, että hän olisi pitänyt ylistyskokoukset ja ylistänyt Herraa, että hän suuttui. Oli vielä läljellä jotakin omaa lihaa. Liha suuttuu, ei henki suuttu mihinkään. Liha suuttuu myös. Ja hän sitten siinä piikittelee Jumalalle ja näin. Ja Jumala oli niin armollinen, että antoi yhden risiinikasvinkin kasvaa, että vähän lohduttaisi. Ja hän rakastui siihen risiinikasviin ja sitten Jumala antoi madon, että se syö sen risiinikasvin. Testattiin vähän, että kuinka paljon profeetta on kasvanut tässä uskon elämässä. Ja sitten hän taas suuttui ja pahastui. Ja tämmöisiä me olemme välillä, tämmöisiä suuttujia. Onko tämä tuttua sinulle?
Me voimme mennä edestakaisin, niin kuin harakka tervatulla aidalla. Mutta Herra haluaa meidän muuttuvan pysyvästi ja tuovan Jumalan rakkaus meidän sydämemme. Ja sitten Herra sanoi, että miksi hän sääli sitä kansaa. Joona sääli sitä risinipensasta, joka kuoli, mutta Herra sanoi, enkö minä sitten säälisi Niinivetä, tuota suurta kaupunkia, jossa on enemmän kuin 120 000 ihmistä, jotka eivät tiedä, kumpi käsi on oikea, kumpi vasen. Ja lisäksi siellä on paljon eläimiä. Jumala rakastaa eläimiäkin. Jumala rakastaa lapsia. Siellä on 4-vuotisia, ne on suunnilleen sellaisia, että ei tiedä, kumpi käsi on oikea ja kumpi vasen. Niitä on 120 000 ja kaikki muut lapset ja naiset ja miehet, niin se on 1 000 000 kaupunki tämä. Ja Herra haluaisi tämän kaupungin pelastaa. Suomessa on 5 550 550 ihmistä. Viime syksyllä oli semmoinen luku. Ja Herra haluaa pelastaa Suomen kansan. Halleluja, Suomen kansan. Herra haluaa pelastaa 1 000 000 Suomen kansasta. Ja nyt hän haastaa näitä Joona, jotka lähtee oikeasti julistamaan parannusta tälle maalle. Ja julistamaan Jumalan valtakuntaa. Toivon sanomaa, mutta se käy parannuksen kautta ja Jumalan etsimisen kautta. Ja niin kuin tämä vanha synti, Baalin palvelus oli Assyriassa ja sitten se tuli Israeliinkin. Ja Israelissakin Gideonin aikana palveltiin näitä Baalin profeettoja ja näitä vihollisen valtoja. Niin nyt tänä päivänä on suuri Babylonin alttari on tämä porno internetissä ja kaikki tämä väkivalta ja pahuus, mikä on niin kuin koko maailman saastuttanut. Ja nyt tämä pahuus on noussut Jumalan eteen. Yhä enemmän tehdään Jumalan vastaisia lakeja, yhä enemmän palvellaan perkelettä enemmän kuin Jumalaa. Ja tämä on nostanut pahuutta niin kuin Jumalan eteen niin, että tuomiot kypsyvät, ne on kypsymässä. Ne on kypsymässä. Ja nyt Herra vielä haluaa haastaa meitä uskovia julistamaan parannussaarnaa, niin kuin Joona, julistamaan evankeliumia, että monet pelastuisi ennen kuin tuomio tulee. Ja Jumala haluaa nyt antaa tämän saman asenteen, mikä hänellä on, ja rakkauden meidän sydämiimme, että me etsisimme Herraa ja voisimme löytää sen Jumalan suunnitelman meidän elämässämme. Kun me katsomme näitä Raamatun historian aikoja, esimerkiksi kuinka tämä Baalin palvelus rehotti profeetta Elian aikana, niin se oli Israelissa yhtä paha kuin Assyriassa. Ja jälleen Jumala olisi nostanut Israelissa profeettoja, ja koko Israeli oli lähellä tuhoutumista. Mooseksen aikana jo Jumala sanoi, että tuhoanko minä koko kansan. Ja alan sinusta, Mooses, kasvattaa uuden kanssa. Mutta Mooses rukoili ja etsi Herraa. Ja Herra muutti ajatusta ja alkoi muuttaa kansaa. Mua siunaa tämä tilanne kuningas Ahabin aikana. Kuinka se oli tosi pimeätä aikaa, mutta kuinka siellä oli kirkkaita Jumalan profeettoja, kuten Elia. Ja hän haastoi, hänellä oli niin kuin voima ja auktoriteetti Jumalalta haastaa ne saatanan Baalin papit ja palvelijat niin kuin kaksin taisteluun Karmelivuorella. Halleluja. Ja se oli sellainen taistelu, jota käytiin hengen maailmassa ja jossa oli niin kuin Jumala ja saatana kasvokkain. Ja se oli, siellä rakennettiin alttari. Nyt vihollinen aina matkii Jumalaa. Se haluaa rakentaa alttarit, ja se haluaa rakentaa alttarit, jossa palvotaan paholaista. Paholainen matkii Jumalaa, ja se haluaa palvontaa. Tänä päivänä monet palvoo sielun vihollista, saatana. Ja eivät ymmärrä, että mihinkä se vihollinen vie, mutta Jeesus on tullut vapauttamaan ihmisiä vihollisen kahleista Jeesuksen nimessä. Ja tässä ensimmäinen kuningasten kirja luvussa 18. Täällä sanotaan, että Elia haastaa Baalin papit ja sanoo, että tulkaa minun luokseni. Niin kaikki tulivat hänen luokseen ja sitten hän korjasi Herran alttarin, joka oli hajotettu. Monien kotialttarit on hajotettu Suomessa.
meidän rukous on, että kotialttarit rakennetaan uudelleen. Kodeissa aletaan rukoilla, rukouspiirejä syntyy, hengessä etsitään Jumalan suunnitelmia Suomen kansalle. Saakoon tämä rukouskonferenssi rohkaista sinua rukoilemaan kodeissa, rukoilemaan seurakunnissa, rukoilemaan kotipiireissä, etsimään Herran kasvoja niin, että tämä maa ei tuhoudu vihollisen vallan alla, vaan saa nousta Jumalan voimasta, hallelujaa. Ja Elia haastoi nämä Baalin palvelijat ja sitten rakennettiin se alttari. Ja nyt hyvät ystävät, alttarilla pitää olla aina joku uhri ja Herra sanoo, sinä olet se uhri, sinä olet se uhri. Oletko valmis uhraamaan itsesi Jumalalle niin, että sanot niin kuin Joona siellä kalavatsassa, että sinä Herra nostit minut kuolemasta elämään. Ilman Jumalan suunnitelman toteuttamista sun elämä, uskon elämä, voi olla semmoista tahmeita ja siinä ei ole semmoista voitelua päällä, mutta kun sä oot Jumalan täydessä suunnitelmassa, siihen tulee voima ja voitelu, niin kuin Elialle tuli. Hän oli vajavainen ihminen, niin kuin mekin, mutta kun voitelu tuli hänen päälleen, niin siinä oli semmoinen voitelu, että se Jumalan tuli poltti kivet ja vedet ja kaikki. Hän rakensi kivistä alttarin Herralle, kaivoi ympärille ojan ja siihen pantiin vettä ja paloteltiin sonnimullikka ja kappaleet siihen. Ja sitten ne Baalin papit siinä hyppi ja huusi Jumalaansa, eikä mitään tapahtunut. Tänä päivänä on paljon tämmöistä huutoa ja meteliä, eikä tapahdu mitään. Nyt tarvitaan aitoa, todellista Jeesuksen rakkauden ja Pyhän Hengen kosketusta, veden voimaa Jeesuksen nimessä. Ja kun Elia sitten alkoi astua eteen rukoilemaan, Baalin palvelijat siellä viiltelivät itsensä ja verta vuosia he huusivat ja olivat transsiin ja pahoitellassa palvonnassa, niin silloin Elia astui esiin ja rukoili, Herra Abrahamin, Iisakin, Israelin Jumala, tulkoon tänä päivänä tiettäväksi, että sinä olet Jumala Israelissa, että minä olen sinun palvelijasi, että olen tehnyt kaiken tämän sinun käskysi mukaan. Vastaa minulle, Herra, vastaa minulle, jotta tämä kansa tietäisi, että sinä, Herra, olet Jumala, että sinä käännät heidän sydämensä takaisin puoleesi. Silloin, juuri silloin, Herran tuli iski alttarin ja kulutti polttouhrin sekä puut, kivet ja mullan ja nuoli veden, joka oli ojassa. Ja koko kansa näki tämän. Kaikki heittäytyivät kasvoilleen, sanoivat, Herra on Jumala, Herra on Jumala. Halleluja. Meidän rukous on, että Suomi laittaa alttarin. On laitettu monia rukousalttareita. Kiitos Herralle siitä. Viimeisen 2-3 vuoden aikana rukousalttarit ovat lisääntyneet. On TV7:ssä muurin aukurukous, on rukousohjelmia ja on rukouksia kodeissa ja eri paikoissa. Ja Herra haluaa voidella nyt esirukoilijat. Esirukoilijat on tärkeässä tehtävässä. Ne menee siihen sen ihmisen ja vihollisen väliin ja sanoo viholliselle stop, jotka on voimakkaita Jumalan hengessä sanomaan viholliselle, ei käy, emme ota vastaan sinua, me otamme vastaan Jumalan viestin. Jeesuksen nimessä me tarvimme uuden voitelun, uuden Pyhän Hengen voitelun, ei omin ihmisvoimin, vaan voimalla Jumalan. Niin kuin Joona sai siellä rohkeuden ja lähti Niiniveen saarnaamaan, niin koko kaupunki muuttui. Suomi tarvii muutoksen ajat. Suomi tarvii todellisen hengellisen herätyksen. Ei mikään muu pelasta Suomea. Halleluja. Ja niitä uskovia jonkun laskelman mukaan 2/3 Suomen kristityistä on jossakin määrin luopunut Jumalasta, sanovat, olen uskovainen, mutta sydän on luopunut Jumalasta. Egypti ja synti on tullut sydämiin. Vain 1/3 on, jotka taistelee Jumalan taisteluita. Oletko sinä tätä porukkaa, joka taistelee Jumalan taisteluita, jotka ovat valmis uhraamaan elämänsä Jumalan valtakunnan eteenpäin meniseksi? Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Jumalan valtakunta on monelle kaukainen asia, mutta Herran henki haluaa vetää Jumalan valtakunnan lähelle, että sä oot Jumalan valtakunnassa sisällä, niin että sä koet ne kaikki valtakunnan edut, mitä siellä on. Jumalan valtakunta ei ole vain syömistä ja juomista, vaan se on vanhurskautta, rauhaa, iloa pyhässä hengessä, halleluja.
Ja Herra haluaa nyt antaa tämmöisen lopun ajan hengen tulikasteen meille tässä konferenssissa ja voidella meidät hänen rakkauden tulella, niin että me menemme sinne, mihin Jumala käskee meidän mennä. Että Jumalan henki ja tulet alkaa liikkumaan tässä maassa niin, että Jumalan henki vetää ihmisiä parannukseen ja löytämään tien Jumalan luokse. Halleluja. Tätä me rukoilemme ja huudamme Herran puoleen, että Jeesus Kristus saa ilmestyä. On niin paljon sairaita, on niin paljon kärsiviä ihmisiä, on niin paljon syntiä ja tuskaa. Tämä nainen, joka kohtasi Jeesuksen, jolla oli 12 vuotta ollut tämä verenvuotoa sairastava nainen, niin hän oli seurannut Jeesusta. Hän ei ollut Jeesuksen kokouksissa, mutta hän oli seurannut, hän oli kuullut Jeesuksesta, että Jeesus parantaa sairaita. Ja hän sai toivon. On tärkeää, että sä saat toivon Jumalassa, että Jumala voi, kun kukaan muu ei voi. Ja hän sai uskon ja hän lähti sinne, missä Jeesus kulki ihmismassan kanssa. Ja sitten hän vain rohkaisi mielensä ja kosketti Jeesusta ja voima tuli Jeesuksesta ja hän parantui. Halleluja. Jeesus sanoi, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Kiitos Herralle, että Herra antaa meille uskon. Usko tulee kuulemisesta. Usko tulee Herran sanasta. Usko syntyy, kun Jumala synnyttää Pyhässä Hengessä uskon hengen. Uskon henki tuli Joonaan, vaikka hän oli tämmöinen änkyrä profeetta ja hän ei totellut Jumalaa. Mutta kun usko tuli hänen sydämeen, hän meni ja saarnasi sen saarnan ja pelasti tämän kaupungin Jeesuksen nimessä. Jumala voi pelastaa Suomen. Hän kutsuu nyt näitä parannussaarnaajia tähän maahan Jeesuksen nimessä. Ja Herra haluaa sinut ottaa käyttöönsä. Sinut ottaa. Jokaisen meillä on oma tehtävä. Jokaisella meillä on oma vaikutusala, että me voimme voittaa yhden sielun Herralle. Tai kaksi sielua. Tai 20. Tai monta sataa. Herra näkee sydämet. Ja hän haluaa vetää ihmisiä parannukseen. On aika nyt etsiä Jumalaa. On aika tulla hänen luokseen Jeesuksen nimessä. Ja me käymme tässä nyt rukoilemaan, etsimään Herran kasvuja ja pyydän, että musiikki-ihmiset tulevat tänne johtamaan meitä musiikissa ja rukoillaan Herraa. Rukoillaan, että Herra saa puhua meille. Nyt on tämä konferenssi, on uskovien herätyskonferenssi, jossa Herra haluaa herättää meitä. Ainakin Jumala on meitä herätellyt. Olemme rukoilleet täällä kolarissa ja haluamme lisää rukoilla, että Jumalan henki vain pitää meidät elossa. Joona eli tässä ajassa, missä hän oli, niin se oli myöskin paha aika koko silloiselle maailmalle. Mutta Herra haluaa niin kuin muuttaa, niin kuin Suomella on nyt sellainen, että ihmiset kokee kaikkia epämiellyttäviä asioita. Niin Jeesus on tullut Suomea varten. Jeesus haluaa pelastaa suomalaisia. Jeesus haluaa antaa uuden elämän ja voitelun jokaiselle, joka häneen katsoo Jeesuksen nimessä. Halleluja. Rukoilemme tässä ja perustamme alttarin Suomen puolesta. Ja sinun sielusi on tärkeää, että se hoidetaan. Ja täällä on sieluhoito alkaa tuolla ovien takana. Ja sitten alkaa virvuk ja tauko Jeesuksen nimessä. Mutta noustaan kaikki ylös rukoilemaan. Ylistetään Herraa. Halleluja. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Rukoillaan ja etsitään Herran kasvoja. Pyhä Henki haluaa näyttää sulle todellisen Suomen tilanteen. Me emme näe sitä tilastoista emmekä muualta. Jumala katsoo sydämiin ja Jumalan Henki voi näyttää sydämen tiloja, minkälaisia on. Halleluja. Pyhä Henki haluaa näyttää todellisen tilanteen. Olen nähnyt suomalaisten sydämiin hengessä ja nähnyt, että siellä on janoa, siellä on kaipuuta, siellä on elämää. Mutta nyt on etsitty ihan vääristä lähteistä sitä Jumalan elämää. Ja se on vain Jeesus lähde. On vain yksi alttari ja se on Golgatan risti. Se on se alttari, jossa Jeesus antoi henkensä meidän tähtemme. Se on vain Jeesuksen veri, joka puhdistaa kaikesta synnistä. Se on Jeesuksen veren voima, joka on kantanut sinun syntisi ja sairautesi ristille, niin ettei sinun tarvi niitä kantaa. Ja hänen voimastaan sinä paranet. Hänen voimastaan sinä pelastut. Hänen voimansa tulee sinun ylle ja sinä muutut toiseksi mieheksi ja naiseksi. Kiitos Jeesus, sinulla on suunnitelma Suomen kansalle. Me kannamme
Suomen kansan sinun eteesi. Kannamme, Herra, Herra Jeesuksen nimestä, jokainen ihminen tässä maassa saa kokea Jumalan rakkauden voiman, synnin tunto herätyksen ja voiman tulla Herran luokse. Kiitos, Jeesus. Ja sinä, joka katsot siellä ja kuuntelet, niin katso Jeesukseen. Hänellä on suunnitelma sun elämälle. Hän rakastaa sinua. Ja sano Jeesukselle, tässä on mun elämä, tässä on mun konkurssi. Herra, tule mun elämäni Herraksi. Anna anteeksi minun syntini. Puhdista verelläsi kaikesta pahasta. Ja luo minun uusi puhdas sydän. Täytä minut pyhällä hengellä ja Jumalan voimalla. Sillä mä haluan uuden elämän. Mä haluan totella Jumalaa. Anna, Herra, anteeksi, että olen mennyt väärään suuntaan niin kuin Joona. Kiitos Jeesus, että sinulla on suunnitelma mun elämälle. Herra, anna mulle uusi mahdollisuus niin kuin annoit Joonalle. Uuden mahdollisuuden lähteä palvelemaan elävää Jumalaa. Kaikki te, jotka olette sivuraiteilla, Herra, haluaa nostaa sinut pääraiteelle ja pelastaa sinut ja käyttää sinua voimallisesti. Kiitos Jeesus, että siunaat, Herra, monia suomalaisia. Herra, anna kaikkiin kirkkokuntiin ja herätysliikkeisiin, Herra, voimallinen herätyksen aika. Herra, näet nämä kesäjuhlat, joita on ympäri Suomea. Herra, anna hengenvuodatus, anna voimallinen hengenjano. Herra, anna kaikista vapautua, kaikista perinneraiteista, vaan täyttyä Jumalan hengenvoimalla. Anna semmoinen jano Jumalan puoleen, että ei voi enää pidätellä, vaan nyt on aika tulla täytetyksi Jumalan rakkauden hengellä ja voimalla. Jeesuksen nimessä. Hallelujaa. Hallelujaa. Kiitos Jeesus. Ja ylistetään tässä Herraa ja lauletaan. Ja rukoillaan Suomen puolesta. Ja rukoile sun sukulaisten puolesta, naapurien puolesta, läheisten puolesta. Kaikkia Herran luo kutsuu. Ja sitten täällä on rukouspalvelu alkaa. Jeesuksen nimessä ja veressä. Jokainen voi tulla Herran luokse. Halleluja. Halleluja. Kaikki lähtee ulos niistä esteistä ja asioista sinne luvattuun maahan. Niin kuin Mooses vei Israelin kansan Egyptistä luvattuun maahan. Me saadaan jättää nyt taakse kaikki se ja lähteä Jumalan voimassa eteenpäin. Jumala ojentaa kätensä ja hän tekee sen ihmeen. Hän vapauttaa. Lähdin ulos Egyptistä. Lähdin ulos Egyptistä, tahdon vaihtaa maisemaa. Lähdin ulos orjuudesta, Jeesus minut vapauttaa. Lähdin ulos Egyptistä, tahdon vaihtaa maisemaa. Lähden ulos orjuudesta, Jeesus minut vapauttaa. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Uusi maa odottaa, vanha taakse jäädä saa. Uusi maa innostaa, parempaa on luvassa. Uusi maa odottaa, vanha taakse jäädä saa. Uusi maa innostaa, parempaa on luvassa. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Päivisin pilvipatsas näyttää reikin eteenpäin. Öiseen aikaan tuli patsas, Herra itse läsnä on.
päivisin. Pilvipatsas näyttää reitin eteenpäin. Öiseen aikaan tuli patsas. Herra itse läsnä on. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Herralle laulamme, Herralle laulamme ylistystä, kunniaa, voimamme, aseemme, siinä on ja voitamme. Herralle laulamme ylistystä, kunniaa, voimamme, aseemme, siinä on ja voitamme. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Lähde johtamaan. Lähde sinä johtamaan, Herra. Tämä kansa kaipaa sinun johtamista. Lähde johtamaan, ojenna kätesi tämän maan ylle. Sinun pyhiesi ylle, ojenna kätesi. Vapauta, vapauta. Halleluja. Tämä on vielä yksi ylistyslaulu tässä ja kiitämme teitä hyvät TV-katsojat, jotka olette olleet mukana tässä lähetyksessä. Ja tervetuloa kello 19 tänne Kolarin kesäjuhlan lähetykseen. Loimaasta alkaa kello 17. Meillä alkaa virvoketauko ja siellä Loimaalla, Herra, siunaa Loimaan konferenssi, siunaa Keuruun konferenssi, siunaa Enontekijöä ja kaikki Suomen konferenssit, jotka on tänä juhannuksena. Herra, anna kaikkiin, Herra, sinun pyhän henkesi voitelu ja vuodatus, Herra, nimessä. Te ihmiset syttyy Jumalan tulesta ja voimasta, Herra, tekemään Jumalan suunnitelmia, Jumalan tahtoa, Herra. Kiitos, että siunaat TV7, siunaat, Herra, jokaista, Herra, katsojaa. Herra, paranna siellä TV:n ääressä ja kosketa pyhän hengen voimalla. Kiitos, Herra Jeesusta, sinä rakastat Suomen kansaa. Herra, sinulla on suunnitelma tälle kansalle. Se, että haluat, että yksikään hukkuu ja menee kadotukseen, vaan että saavat ihan kaikki sen elämän Jeesuksen sovintoveren tähden. Kiitos, että veressä on voima, joka vapauttaa synnin kahleista ja antaa elämän, parantaa sairaat, herättää kuolleet. Kiitos, Herra, elämästä Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja tämän seuraavan laulun aikana päätämme tämän tilaisuuden ja siunausta teille ja tervetuloa kello 19. Olkaa hyvä. Thank you.
juoksen eteenpäin. Voitan palkinnon, kaikkeeni antaen, vain sulle elän. Mikään estää voi sun suunnitelmasi, minua vahvistat. Saat kaikkeeni, suurin sä oot, voittamaton, suurempi maailma. Hei, vuoria voin siirtää, Jeesus mua vahvistaa. Sen tiedän, hei, uskossa kun seison, Jeesus mua vahvistaa. Ja voiton saa, hei, vuoria voin siirtää, Jeesus mua vahvistaa. Sen tiedän, hei, uskossa kun seison, Jeesus mua vahvistaa. Mä juoksen eteenpäin ja voitan palkinnon, kaikkeeni antaen, vain sulle ei.